Joosef lähti Nasaretin kaupungista, kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem. Hän lähti Marian raskaana olevan kihlattunsa kanssa. Heidän siellä ollessaan tuli lapsen synnyttämisen aika. Ja Maria synnytti esikoispoikansa, kääri hänet kapaloon ja pani hänet seimeen makaamaan, koska heille ei ollut sijaa majatalossa. Tällä alueella paimentolaiset asuivat pellolla ja vartioivat laumaansa öisin. Silloin heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään. Ja he peljästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö. Sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt Daavidin kaupungissa vapahtaja, joka on Kristus Herra. Yhtäkkiä enkelin kanssa oli suuri joukko taivaallista sotaväkeä, ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa.